Jaha. Tässä on kaikki muut autoilijat törttöilleet. Kaikenlaisia törttöjä taas liikenteessä. Mm. Talouspaperi, jos se on muistanut, niin mä oon todella yllättynyt. Tuotko sen talouspaperin? Se on kyllä jännä toi, että kun on nälkä, niin kaikki on pikkusen hankalaa. No missä ihmeessä kaikki haarukat on? Ja persiliahan ei tietenkään voi syödä. Mut sit kun se saa syötävää, niin siitä tulee ihan eri ihminen. Kuule. Mentäisikö illalla teatteriin? Hyvä ruoka. Parempi mieli. Atria. Jääkiekon miesten AMA-joukkueeseen on valittu nainen. Käydään kysymässä, mitä mieltä vahvistuksesta ollaan. Kyllä tulee rohkeasti tilanteisiin. No, nopea kuin mikä? Monipuolinen. Tarkka. Apua saa kun tarvitsee. Joukkue pelaaja. Isokokoinen. Elisa on semmonen suomalainen. Suomalainen. Jatkuu. Tällä viikolla kaikki puvut ja kauluspaidat -30%. It works!